Mun täytyy jossain vaiheessa yrittää tehdä vähän enemmän itteni näköinen. Katsotaanpa. Mihin täällä voi? No, en mä nyt kyllä... Mä en millään haluais asuttaa tätä tyhjää. Ihan tyhjälle tontille, mutta selvä homma. Selvä homma. Mä en oikein oo näitä tällaisia rakentaja-ihmisiä. Mitäs helvettiä. Mistä mä pääsin rakentaa? Kiva. Kaunis tontti tällä. Mä löysin vihdoin... Miksi mä oon jotenkin hidas tänään? Minkäsköhänlaisen huoneen tätä räyttäis tähän keskelle pihaa? Joo, jos mulla on... Hei, mitä pitää en rupea rakentamaan. No hyvä on sitten. Nyt rakennan tämmösen vaikka tähän muuten huoneen. Eikö tätä muka saa? Oli ihan peliä. Joo, mä taidan Nyt te pääsette näkemään mun huonot rakennustaidot. Itkettää. Kyllä kun en mä oikein päässyt kunnolla perehtyä tähän peliin. Kattokaa, kun näyttää hyvälle. Juman kautta. Vois salee. Ei vielä. Hei! Juman kautta. Päästä mut takas sinne rakentamaan. Tuolla. Noin. Sitten... mä taidan tehdä tälle pienen vessan. Se tulee tulin toho. Sitten
ihan naurettavaa. Mä en vaan niinku... En vaan hallitse tätä sillain. Näyttää aika hyvälle ovelle. Mihin suuntaan toi ulko-ovi nyt niinku tuli? Väärälle puolelle? Tää talo on muutenkin vähän hassusti keskellä pihaa. No jaa. No ne... Tuon seinille vois tehdä jotain. Vaikka jotain tällaista. Ehkä laittaa ne seinät näkyville. Miksi tää värit ei oikein näyttäisi niin kuin mä haluaisin? Jos tää olisi vaikka tämmönen kivitalo ulkoa. Mä oon vielä edes sisustanut tätä, mulla on kohta rahat loppu. Eiköhän mä laittaisin tonne vessaan. Ei saatana. Ei saatana mitään nyt. Perkelettä. Tän takia mä vihaan talojen rakentamista ja sisustamista. Koska mä oon ihan paskaa tässä. Pyh. Se vähän suurentaa tuota. En poista seinää. No. Johan nyt on vittu. Mä sanoin, että mä en poista sitä. Hei! Mitä tää talo just teki? Okei, ihan helvetin sama sanon minä. Se vaan, että tää rakentaa tuohon sit uusi seinä. Ja rakentaa uusi ovi. Musta tuntuu, että mä itken verta seuraavat 5 viikkoa sen jälkeen, kun mä oon tämän videon laittanut nettiin, koska tää on ihan jäätävää. Mä oon pahoillani, että mä en oo mikään maailman luontevin heppu. Tää on ensimmäinen kerta, kun mä väsään minkään sortista pelivideoa. Paitsi, että kerran mä olin kaverin apuna, kun se väsäs kerran jotain pelivideoa. Ja siitä on nyt jo jonkun verran aikaa, mutta mua hävettää edelleen, kun mä olin niin kankee. Mä olin oikeesti ihan älyttömän huono. Ja no, ei siitä sen enempää. En mä usko, että se video välttämättä enää on edes netissäkään, mutta jos sattuisi olemaan, niin toivon mukaan ei oo. Saatana! Tää olisi parempi, mut
Että mun pitää toi yksi heittää tosta vittuun ja mä kerroin ihan liikaa, koska mulla on ihan liikaa paineita. Kun tää on niin, mä en tiedä mitä mä teen. Mä en oo ennen tosiaan tehnyt minkään sortin pelivideoita. Ja musta tuntuu, että tää menee siihen, että mä vaan selitän kaikkea tässä hermostuksissani. Mä en ole luonteva ihminen tällaisten asioiden suhteen. Mä en yleensä harrasta Simsissä lavuaareja, mutta tällä kertaa voisin vaivautua. Mitä multa puuttuu täältä? Aika hassusti sijoiteltu. Mä taidan, jos mulla riittää rahat, niin mä taidan heittää tohon yhden sohvan ja sitten tuolla olisi televisiot. Hei, mä haluun tällaisen. Joo. Eipä ainakaan kauhean kallis. Ja sopii hyvin tuohon keskelle huonetta. No niin. Lähdetäänpä. Ei sitten tällä liikenteeseen. Noin. Tällainen pikku maja tuli väsättyä. Mä en oo edelleenkään oikein perillä tän pelin kontrolleista. Hei. No, hyvä, että kelpaa niin. Hyvä, että kelpaa se TV. Wow. Okei. Pitäisikö mun hankkia tälle joku työ? Nyt noi vinkit oikeesti mun täytyy laittaa ne pois, koska ne häiritsee mua. Mä voin vinkkailla muulloinkin. Mulla ei tietenkään hajua, että... No. Ei voi olla oikeesti totta. En tiedä itse asiassa. Pitäisikö mun... Tai siis pelaaks mä jotain niitä harjoituspeliä vielä. Oi saatana. No. Bla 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 bla. En rupea leikittelemään kenenkään tunteilla. Ainakaan omillani. Okei. Mä tain etsiä tälle jotain työtä. Nyt vittuun siitä, saatana. Mä en muistakaan, että aiemmin olisi voinut etsiä puhelimen kautta töitä. Katsotaanpa. Tää kuulostaa aika hyvälle viihdyttäjä. Kyllä, kuulostaa oikein hyvälle. En mä oikein niinku paneudu tähän, että mitä kaikkea tässä oikein tapahtuu, mutta... vitut jotain ruoanlaittoa. Gabe ei kokkaa. Gabe on siitä tunnettu. Mihinkähän se palohälytinkin meni? No, mitäs pienistä? No, en mä nyt jaksais jutella kenenkääkaan. Mitä? Museoon. Miksi helvetissä tää haluaa museoon? Jumalauta. Katsotaan kuinka monta sataa vuotta tässä menee, että tää menee mihinkään. Miksi helvetissä olet inspiroitunut? Ei ole syytä inspiroitumiseen. En mäkään ole ikinä inspiroitunut. Propsit niille, jotka katsoo edelleen.
Katsotaanpa.